No mutta oikein hyvää päivää just sulle ja tervetuloa uutisvideon pariin. Tänästä puhutaan muun muassa Samsungin uudesta puhelimesta, jos tuli pikkusen mutkia matkaan kuitenkin, sekä naisesta, joka teki tosi ilkeen tempun, sekä totta kai monestakin muusta. Joten jos oot vielä uusi täällä kanavalla, tilaa esimerkiksi kanava tosta alta, niin et koskaan missaa uutisia. Ja jos pistät tähän videon tykkäykseen, tykkäysnappi muuttuu siniseksi. Wow, taikatemppu! Joka tapauksessa nyt itse asiaan, elikkä Samsung Galaxy Fold-puhelin. Onko tuttu teille? Kenties on, kenties ei. Kuitenkin kyseessä on Samsungin uusi malli. Taitettava puhelin, niin kuin tosi uutta teknologiaa, maksaa yli pari tonnia. Ja tämän piti tulla Suomessa myyntiin 3. toukokuuta alkaen. No, arvatkaapa mitä? Ei tulekka. Homma peruuntui. No minkä takia? No sen takia, että tosi monen Fold-puhelimen näyttö on hajonnut tosi nopeasti syystä tai toisesta. Esim. Tässä on yksi video tähän liittyen. Eli kuten näette, se ei toimi enää kunnolla, vaan päivän käytön jälkeen mennyt oikein hajalle. Miettikää, yli parin tonnin puhelin, mutta ei sitten kestä välttämättä käyttöä. Et en tiedä mikä vika tuossa on varsinaisesti, mutta kuitenkin Samsung tälläkin hetkellä tutkii, että miten tuota kestävyyttä voisi parantaa. No koska sitä tulee uudestaan myyntiin, no sitä ei tietä vielä, mutta ainakin tää lykkääntyy viikkoja teille, jotka mietitte ostamaan tuon Samsung Fold-puhelimen, Samsung Galaxy Foldin, niin huonoja uutisia. Ei ainakaan hetkeen tuu myyntiin Suomessa, eikä oikeastaan missään muuallakaan maailmassa, että kun noi ei kestä käyttöä, että ehkä maailma ei ole vielä valmis taitettaviin puhelimiin. Tai sitten, vaan Samsung teki niinku jonkun pikku virheen tossa niinku tuotantovaiheessa. No, aika näyttää, koska toi tulee myyntiin ja tuleeko se kestämään käyttöä jatkossa pikkusen paremmin. No, sit kuitenkin mennään eteenpäin. Ja nyt on ikävä juttu, nimittäin puhutaan naisesta, joka oikeesti heitti koiran pentuja roskikseen, niin kuin oikeesti. Mihin tämä maailma on menossa? Tämä nainen itse kuuluu roskikseen, ei ne koiran pennut missään nimessä. Ja mistä tämä tapahtui? Niin totta kai Amerikassa. Eli Kaliforniassa viime viikon torstain eräs nainen ajoi kaupan ulkoroskiksen lähelle, otti muovipussin käteensä autosta, täällä pussissa oli 7 koiran pentua, avasi roskiksen kannen ja heitti pennut sisään siitä ja lähti vaan karkuun, pois menemään. Jätti pennut sinne roskikseen, varmaan niinku halusi vaan niistä eroon. Kuinka julma voi olla? No onneksi kuitenkin paikalla oli valvontakameroita, jotka saivat tästä naisesta niinku klippejä. Tämä video tästä naisesta on myöskin julkaistu nettiin. Ja tästä olisi kiinnittävästi myöskin myöhemmin. Eikä siinä vielä kaikki hyvät uutiset tähän liittyen, vaan eräs mies käveli roskiksien ohi ja huomasi nämä pennut sattumaan kaupalla, kun oli vielä tarpeeksi aikaista, että nämä pennut oli vielä täysin elossa ja kunnossa. Vei sitten nämä pennut tänne kauppaan, soitettiin paikalle viranomaiset myöskin, ja kaikki tavallaan loppujen lopuksi hyvät pennut pelastu, mutta näiden pentujen tavallaan entinen omistaja, tai kaikki nämä pennut roskikseen, niin se tyyppi oli niin kuin vielä vapaalla jalalla ja niin kuin oikeesti. Kuka on noin julma eläimille? Mä en vaan ymmärrä. Roskikseen niistä kaikista paikoista. Ja koiran hylkäminen on niinku tosi alhasta, mut viepä niinku roskikseen, Kalifornian helteeseen, missä ne pärjäisi yli vaan niinku muutaman tunnin elossa, niin toi jos joku, toi on niinku ihan puhdas niinku rikos ja törkeä sellainen. Ainakin mä en pystyisi ikinä tollaseen, ja kuka pystyy tollaseen? Oikeastaan on niin aika pahasti sekasin, että tekee tollaista temppua ylipäätänsä. Mut joo, pitää vaan toivoa, että karma iske tätä naista kasvolle niinku tälleen suoraan päin pläsiä, heitetä itse roskikseen paahtumaan, se olisi just oikea rangaistus, plus tottakai mielellä vielä vankilaa ja sakkoja ja kaikkea, mitä voi heittää tämän naisen päälle, koska se ansaitsee sen kaiken, mitä sen niskaan tulee, jos hän jää kiinni tästä, niin kuin toivottavasti jää myöskin. Et oikeesti tää kyllä triggeröi meikää pikkusen. No sit kuitenkin, pysytään Amerikassa edelleen, mut pikkusen kevyempi juttu, tai no, miten se ottaa, tai no joo, on tää kyllä kevyempi, on tää niinku rikosperiaatteessa, mutta kuitenkin aika niinku silleen chilliperiaatteessa, elikkä St. Louisissa eräs nainen meni sen pikaruokaravintolaketjun nimeltä Rallies, vähän niinku mäkkäri tai vastaava, myy niinku hamppareita ja kaikkea vastaavaa. No, hän sit kuitenkin halus suklaajäätelöä, tekee mieli suklaajäätelöä, mutta kun hän tilasi sen, kesken kaiken myös sanoi, että hei, suklaajäätelö on loppu, mut kelpaisko vaniljajäätelö? No mitä veikkaatte, mitä tää nainen sanoo? A, ei kelpaa, et niinku perun tilauksen. B, kelpaa hyvin. Vai C, hän menee hakemaan pesäpallomaille, hakkaa ikkunat rikki.
Mikä voisi olla oikea vastaus? No te tiedätte jo, vaihtoehto C. Eli tää nainen veti kunnon raivarit siitä, että suklaajäätelö oli loppu. Maailman vakavin asia. Eli sitten tää meni niinku autollensa haki alumiinilla varustetun pesäpallon mailan ja ei muuta kuin ikkunat mäsäksi niinku raivostui oikein huolella. Vain Amerikassa jutut totta kai, että kuka oikeasti suuttuu noin pahasti suklaajäätelöstä. Mitä tää nainen voisi tehdä, niin se voisi mennä hakkaamaan sillä mailalla sitä naista, joka heitti ne koirat sinne roskikseen. Okei, ei väkivalta ole ratkaisu tähän asiaan, ei. Perun sanani, mutta siis ennemmin sitä kuitenkin ehkä kuin ikkunoita. Ja luulitko, että siinä oli kaikki? Hei vaan, tämä nainen vielä lopuksi sylki työntekijöiden päälle ja sitten totta kai lähti karkuun. On siinä melkoinen spede. Suuttuu jäätelöstä, hakkaa ikkunoita ja sylkäsee. Sylkäsy vielä niinku, tosiaan niinku törkeä. Viimeinen niitti tähän temppuun. Ja sitten karkuu vieläpä. Ois mies, tai tässä tapauksessa niin kuin nainen, ja jää paikalla odottamaan poliiseja. Ei, häippä sen vaan. Lähe karkuun. Ja onko tämä jäänyt kiinni tästä teosta? Ei, ei ainakaan vielä. Että poliisi kyllä etsii tätä 25-35-vuotiaista naista, mutta niin. Ei jäänyt vielä kiinni kuitenkaan. Mutta kenties tästäkin voi oppia jotain. Ainakin tää ravintolan nimittäin jatkossa, pitäkää huoli, että teillä on jäätelöitä valikossa myöskin suklaata, nimittäin jos ei oo, voi käydä näin pahasti, että suklaajäätelö takaisin valikoimaan, kiitos, tai muuten ikkunat, se on hyvästi teille. Ja tähän loppuun vielä kutsutaan paikalle Pekka Pouta 2.0, koska puhutaan säästä, päivän sää, elikkä Pekka, snipuks häivy, mä hain Pekan tuolta noin, Pekka, tuu nyt. Ai sä nukut vieläkin. Nyt ylös sieltä, Pekka. Tullaan. Morjesta. Pekka Pouta 2.0 tässä, hei. Päivän sää, kuten kuuluu joka päivä. Elikkä, kuten olette ehkä huomannutkin jo, niin lähiaikoina on ollut aika kuuma. Ainakin suhteessa siihen, että ollaan kuitenkin huhtikuussa vasta. No, nyt kuitenkin jatkossa tulee takatalvi ja lisää lunta. Ei todellakaan, vaan tällä viikolla, ainakin jossain päin Suomea voi olla, kenties jopa tänään, kun tämä tulee ulos, peräti 20 astetta. Miettikää, huhtikuu ja 20 astetta voi mennä rikki. Esim. Mä asun Turussa, tai en tiedä missä Pekka asuu, mutta kuitenkin, niin jos katsotaan tästä Turun päivän sääennustus viime päiviltä, tai niin kuin tulevilta päiviltä, niin keskiviikko 20 astetta lämpimillään, torstai 20, perjantai 19, lauantai 21, sunnuntai 19. Pakko kysyä, ollaanko me Suomessa? Niin, mä en edes tiedä. Niin kuin mitä tää on huhtikuun loppuun, en sitä helleaalto, mutta aika lähellä. Huhtikuu on uusi heinäkuu. Voi mennä yli jonnekin rannalle, plus 20 astetta. Mitä tähän sanoo? Mielestäni ihan tosi siisti juttu, että aurinko paistaa tuolla noin. Ja niin lämmintä on. Voi mennä shortseilla ja teepaidalla kenties jopa ainakin jossain päin Suomea. Ja ylipäätänsäkin käytössä joka puolella Suomea niin ainakin yli 10 astetta. Se on jo aika hyvin huhtikuusta. Se on aika niinku perus, mutta kuitenkin ihan jees. Että ainakin meitsi tykkää lämmöstä, että hei, mun mielestä mahtavittu. Pekka tykkää, kun on lämmintä. Pistäkää kommentteihin, onko semmoista parempi, että on kylmää, lämmintä vai sellaista sopivaa, about 15 astetta. Mikä on se niinku lemppari sää Suomessa periaatteessa? Mun oma lemppari on semmonen about 20 astetta, 21, 22, 3, jotain sitä luokkaa. Että ei liian kuuma kuitenkaan mielellään, mitään 30 astetta niinku sille pidemmän päälle. Ainakaan kerrostossa ei ole kiva, jos on niinku liian kuumaa, mutta ei kuitenkaan mikään kylmäkä sää ole ideaali. Et lämpöä Suomeen, kyllä kiitos! Ja hei, tässä olikin päivän uutiset tällä kertaa. Pekka poistuu paikalta, menee takaisin nukkumaan ja snipuks hoitaa loppuun. Elikkä tänään puhuttiin pikkusen naisesta, joka on todella ilkeä päivän säästä sekä sitten tuosta pesäpallomailla naisesta myöskin ja aluksi myöskin Samsung Galaxy Fold-puhelimesta, mutta stop. Mutta totta kai kun aina loppuun tietovissa kysymys ja kysymys liittyy myöskin puhelimiin, elikkä mikä näistä puhelimista, Samsung Galaxy-puhelimista, ei ole oikeasti olemassa? Yksi on keksitty mun päästä, kaikki muut on aitoja malleja.
Musta tuntuu, että ette välttämättä tiedä aika kovin moni, mutta jos te tiedäkään, niin veikatkaa esimerkiksi nimittäin vaihtoehto A, Samsung Galaxy A30, vaihtoehto B, Samsung Galaxy J5, vaihtoehto C, Samsung Galaxy Mega vai vaihtoehto D, Samsung Galaxy S8 Plus. Eli 3 on aitoja Galaxy-puhelimia, jotka on oikeasti julkaistu vuonna tai toisena, ja 1 on sitten feikki. Onko se tää A30, J5, Mega vai S8 Plus, A, B, C vai D? Aika vielä 5 sekkaa, eli 1, 2, 3, 4 ja 5, ja oikea vastaus on vaihtoehto A, niin kuin A-peli, eli Samsung Galaxy A30 on keksitty. A50 on olemassa, mutta A30, se tuli meikäläisen päästä. Kaikki, jotka veikkaisivat oikein, saa palkinnoksi myöskin itsellensä Samsung Galaxy A30 puhelime, joka tulee postissa, kun tää kehitellään joskus, jos se tulee koskaan myyntiin edes, koska tää on vielä keksitty malli, mutta ehkä se, kun se tulee oikeasti myyntiin myöskin Samsung Galaxy puhelinlinjastoon, en tiedä, mutta hei, tää oli kuitenkin tässä. Jos sä pidit tästä videosta, luikaut esimerkiksi tähän videoon iso peukku ja tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä, se olisi kuitenkin ensi video siihen asti, se ois moro!